mä oon huomannut niiden vuosien aikana, kun on saanut olla mukana seurakuntatyössä, että on määrättyjä asioita, joissa uskovat joutuu aina silloin tälle epäilyksiä alle. Ja monia ihmisiä nämä epäilykset ahdistaa ja sitten kun ne ei ole saanut asioihin raamatun mukaista niin ne ahdistuu, mutta sitten kun löytyy opetus, joka kertoo, miten asia on, niin ne löytää rauhan sisäiseen maailmaan. Mä oon huomannut, että on kolme asiaa, jota ihmiset jossain vaiheessa uskoelämä aikana joutuu pohtimaan. Ensimmäinen asia, jotka, ja joka heitä askarruttaa, on se, että olenko tehnyt pyhän hengen pilka? Mulle ainakin itselle henkilökohtaisesti, kun olin tullut uskoa ja luin Matteuksen evankeliumia ja muita raamatun tekstiä, niin sitten kun siellä tuli esille, että on asia, jota ei voi saada a anteeksi tässä ajassa. Ja Jeesus sanoi, että se on Pyhän Hengen pilkka. Niin melkein saman tien mä aloin miettiä, että onko mä tehnyt Pyhän Hengen pilka? Onko mä tehnyt asioita, mitkä on vaikuttanut siihen, että mä olen nyt tehnyt Pyhän Hengen pilka? Ja itse asiassa huomasin niissä alkuvaiheissa, että ei ollut oikein minkäänlaista opetusta tarjolla. Ja sitten tietysti oli jotkut, jotka sanoivat, että jos arvostelet Jumalan työtä, niin sinä, olet, sinä tulet tekemään todennäköisesti Jumalan tai tämän pyhän hengen pilka, joka liittyy siinä yhteydessä siihen keskusteluun, jota Jeesus kävi fariseusten kanssa. Siinähän tilanne oli se, että Jeesus oli Jumalan hengen voimalla, oliko se ajanut riivaajan pihalle vai parantanut sokea, mutta fariseukset arvosteli sitä, että perkeleen voimalla sinä näitä ihmeitä teet. No sitten jossain vaiheessa ymmärsin että että kysymyksessä kun puhuttiin pyhän hengen pilkasta ei ollut se että fariseukset arvosteli sitä Jeesuksen toimintaa vaan syvällisempi totuus oli sillä taustalla se että vanha testamentti oli todistanut ja profetoinut siitä että kun Jeesus tulee hän joka on messias Jumala henkilepä hänen päällä ja ihmeet ja merkit seuraa sitä julistettua sanaa mitä hän tekee ja nyt pyhähenki halusi näille fariseuksille kirkastaa tätä vanhan testamentin lupausta tästä messiasta. Ja nyt he tietoisesti, vaikka he näki, että raamatun sana toteutuu niiden silmiin edessä, niin ne päätti olla uskomatta Jeesukseen. Ja syvimmiltään tässä tekstissä opetus oli siinä, että pyhähenki halusi kirkastaa heille Kristusta, mutta he kieltäytyi uskomasta tähän Jeesukseen. Ja syvimmiltään pyhän hengen pilkka on sitä, että ihminen päämäärä tietoisesti kieltäytyy vastaanottamasta pelastusta vastaan Jeesukselta. Sen voi tehdä uskosta osattoma, osaton, mutta sen voi tehdä myös uskova, joka alkaa elää synnissä ja kerta toisensa jälkeen, vaikka Jumalan pyhähenki kutsuu tätä ihmistä parannukseen, hän kieltäytyy tulemasta parannuksen lähteelle. Ja jossain vaiheessa käy niin, että hän pilkkaa pyhää henkeä, hän kieltää sen pyhän hengen toiminnan ja hän paatuu. Ja ihminen, joka on tehnyt pyhän hengen pilkan, ei kadu millään tavalla sitä, että hän on sen tehnyt. Ja jos tänä päivänä on joku, joka on herkällä tunnolla miettiin, onko mä tehnyt pyhän hengen pilka, niin mä voin sanoa jo Jumalan sanan perusteella, että sinä et missään tapauksessa ole tehnyt pyhän hengen pilkkaa. Toinen asia, joka ihmisiä askarruttaa, on se, että onko mä uudesti syntynyt. Monien kohdalla uskoontulo voi olla hyvinkin radikaali. Elämä muuttuu melkein kuin sormia napsauttamalla mielenkiinnon kohteet muuttuu, synninvalta murtuu, mutta sitten taas jonkun, jolla on semmoinen hillitympi uskoontulo, johon, ei liity tämmöistä radikaalia kokemuksellista pohjaa, niin jossain vaiheessa tulee tämä kysymys, että tapahtuuko todellista uudesti syntymistä? Ja ihminen kamppailee tämän asian kanssa. Ja taas kun me puhutaan uudesti syntymisestä, niin tärkeintä uudesti syntymisessä ei ole se, kuinka radikaali se kokemus oli, vaan tärkeintä on se elämän muutos, että se elämä alkaa sykkimään Jumalalle ja hänen valtakunnalle. Pyhä henki alkaa todistamaan lapseudesta ja elämä muuttuu. No kolmas kysymys, mikä ihmisiä askarruttaa, on se, että olenko minä enää uskossa. Tämä tilanne on usein sen kaltainen, että ihminen on ollut uskossa. Hän tietää, milloin se uskoontulo tapahtui. Mutta jossain vaiheessa, kun on semmoinen seesteinen elämä tuntuu, että se uskoelämäkin on semmoista väritöntä ja ei Jumala toimi mun kohdalla, ei Jumala puhu mulle, ei tapahdu sitä eikä tätä, niin tulee se kysymys, että onkohan mä enää uskossa. Ja sitten sisäinen maailma sanoo, että et sä uskossa, että sä oot luopunut, Jumala ei kuule sua, Jumala ei rakasta. Ja jos ei ihminen saa näihin ja tähän asiaan raamatun opetusta, niin se ajautuu ennemmin tai myöhemmin kriisiin. Aika eräs veli sanoi hyvin, että hän oli tullut uskoa ja jossain vaiheessa sitten oli tämmöinen vaihe, että ei hirveästi napannut, niin hän alkoi miettiä, että ei hän varmaan enää ole uskossa. Ja hän Jumalalle sitten pohti, että no ei hän ole varmaan uskossa. Niin hän koki sisäisessä maailmassa, Pyhä Henki sanoi, että mene ulos torille ja sano ihmisille, että mä en ole muuten koskaan usko, tullut uskoa Jeesukseen. Ja tämä veli yhtäkkiä hoksasi, että eihän hän voisi tehdä sillä tavalla, että hän valehtelisi. Ja yhtäkkiä hän ymmärsi, että hänellä oli sisäisessä maailmassa todistus, joka todisti hänelle Jumalan lapseudesta. Mutta hän etsi tätä todistusta tunteista. Ja siksi me halutaan, ja tarkoituksena on puhua tänään tästä asiasta, eli pelastusvarmuudesta. Raamattu sanoo heprealaiskirjeen luvussa 10 jakeessa 22, että niin käykäämme esiin totisella sydämellä, täydessä uskon varmuudessa, sydän vihmottuna puhtaaksi pahasta omasta tunnosta ja ruumis puhtaalla vedellä pestynä. Tuossa alkutekstin sana täydessä uskon varmuudessa on pleroforia. Kuvastaa täysi varmuus, saavuttaa täysi varmuus tai olla täysin varma asiasta. Välillä kuulee, kun ihmisiltä kysyy, että oot sä uskossa, niin ne sanoo, että no Kyllä, mä toivoisi, että mä olisin uskossa. Tai luulen, että mä uskossa. Uskon asiat on kuitenkin sen kaltaisia, että niitä ei tarvi luulotella, vaan Jumala haluaa vahvistaa sulle ja mulle todistuksen siitä, että me saadaan luottaa se ihan oikeasti, että me ollaan Jumalan lapsia. Aikana eräs vanha veli sanoi hyvin, että oikea usko epäilee, mutta kuollut on varma kaikesta. Ja se oikeasti on sillä tavalla, että kun ihminen on uskossa ja hän haluaa vaeltaa Jeesuksen seurassa, niin se on vähän niin kuin kompassin neula, joka heiluu, kun sä vaellat oikeaan suuntaan. Samalla tavalla oikea usko välillä aina epäilee, että onko sä Jumala varmasti matkassa, onko mä varmasti uskossa. Ja nämä vaiheet kuuluu uskoelämään. David Wilkersonista sanottiin elämän viimeisenä vuosina, että hän kipuili paljon sen asian kanssa, että onko hän saanut synnit anteeksi, rakastaako Jumala häntä, onko hän matkalla taivasten valtakuntaa. Nämä kysymykset vaivas häntä. Ja kyllä se on totta, että me saarnaajat, puhujat joudutaan jossakin elämän tilanteessa aina niihin vaiheisiin. Mekin joudutaan sen kysymyksen äärelle, että onkohan mä varmasti uskossa? Onko mä varmasti saanut Jumala kaikki synnit anteeksi? Onko mä varmasti matkalla taivaste valtakuntaa? Muutamia asioita siitä, mitä pelastusvarmuus ei ole. Se ei ole semmoinen tunne, joka koetaan sisäisessä maailmassa. Voi sanoa, että kyllä uskoon tuloon liittyy usein tunteita, mutta pelastusvarmuus ei ole yhtä kuin joku tunnekuohu. Sitä ei voi etsiä siinä mielessä tunteista, koska ne tunteet tahtoo aina silloin tällöin muuttua. Aikanaan eräs äiti ja poika oli hengellisessä kokouksessa ja siellä kävi niin, että nämä molemmat sai tulla ihanasti uskoon. Ja heille näytettiin raamatusta Johanneksen evankeliumista, että sitä joka tulee minun tyköön, niin sitä minä en heitä pois. Ja myös maailma oli mukana ja se koittiin tunteiden tasolla se anteeksantamus. Mutta kun seuraava päivä tuli ja aamulla herättiin, niin molemmilla tunteet ei sanonut enää mitään. Ja äiti ja poika alkoi pohtimaan, että no ollaankohan me enää uskossa. Ja tämä poika sai ajatuksen, että hei, katsotaan mitä raamattu sanoo. Ja sieltä ne avasi Johanneksen evankeliumia ja ne luki sieltä, että ja sitä, joka minun tyköni tulee, sitä minä he pois. Ja valtava ilo täytti heidän sisäisen maailman, koska he näki, että Raamattu edelleen sanoo tuon, että kun me ollaan tultu Jeesuksen luo, niin meitä ei heitetä pois. Ja niin sai varmuutta jatkaa eteenpäin Jeesuksen omana. Pelastusvarmuus ei ole myöskään sama asia kuin joku kokemus, joka voidaan saada hengellisessä kokouksessa. Se ei ole mikään profeetia, sanoma tai niin edespäin. Joitakin aikoja sitten oli eräs kokous, missä oli mukana ja siellä oli eräs henkilö, joka itki koko kokouksen ajan. Hän käytti lyhyen puheenvuoron ja hän kertoi, että hän kokee, että täällä on niin hyvä olla, ja hän sanoi sitten jossakin välissä, että hän kokee, että täällä syvällä sisimmässä tapahtuu jotain. Hän koki, että häntä kosketettiin siellä. Hän itki lauluja aikana. Mutta vaikka tämmöinen asia hänen elämässään tapahtuu, se ei vielä takaa sitä, että hän on uskossa ja hänellä on pelastusvarmuus. Se voi olla Jumalan kosketus hänen elämäänsä. Se voi olla asia, että Jumala haluaa vaikuttaa häntä ja murtaa tätä ihmistä, että hän antaisi elämänsä Jeesukselle. Aikanaan polseviikit oli vanginnut uskovaisen piispa ja tämän piispa oli pitänyt kaivaa oma semmoinen monttu, johonka hänet sitten haudataan. Ja siinä montun äärellä pistooli laitettiin ohimolle ja kysyttiin, että kumpi voittaa, me vai Kristus? Ja niin tämä piispa sanoi, että te voitatte ensin, mutta sitten Kristus ja niin hänet ammuttiin ja hänet haudattiin siihen. Ja kun ajattelen tätä tilannetta... Niin uskon, että tämän piispan usko ja pelastusvarmuus ei perustunut mihinkään kokemukseen. Vaan jos se olisi perustunut kokemukseen, niin se olisi jäänyt aika pinnalliseksi. Ja siksi uskon, että kun me puhutaan pelastusvarmuudesta, niin se pitää perustua johonkin paljon syvällisempään todellisuuteen kuin pelkkiin kokemuksiin. Ja me palataan kohta siihen, mihin se pitää perustua. Pelastusvarmuus ei ole myöskään sama asia kuin joku seurakunnan jäsenyys tai kirkkoon kuuluminen, seurakunnassa palveleminen tai mukana oleminen. Kun ihminen ei ole varma omasta pelastumisestaan, niin ihminen joutuu usein vetoamaan johonkin sellaiseen, jossa hän kertoo, mitä hänelle on tehty tai mitä hän on tehnyt. Muistan joskus eräällä paikkakunnalla, missä asuin, niin kävin keskusta Periaatteessa melkein kaikki ovet ovelta lävit, pimputi ovikelloa, tein hengellistä kyselyä ja keskusteli ihmisten kanssa hengellisistä asioista. Ja muistan, että monet ihmiset vetosivat, että olen mukana siinä ja siinä hengellisessä toiminnassa. Ja he ajattelivat, että ikään kuin tämä hengellinen toiminta nyt takaa heille pelastuksen ja pelastusvarmuuden, että he ovat matkalla taivasten valtakuntaan. Ja sitten niissä keskustelussa kyllä syntyi hyviä keskusteluja, joiden pohjalta sitten pystyttiin keskustelemaan näistä syvällisimmistä asioista. No, Raamattu puhuu meille pyhän hengen todistuksesta. Siellä ei sanota suoraan pyhän hengen todistus, vaan roomalaiskirje sanoo luvussa 8 15 eteenpäin tällä tavalla. Sillä te ette ole saaneet orjuuden henkeä ollaksenne jälleen pelossa, vaan te olette saaneet lapseuden hengen, jossa me huudamme appa isä. Henki todistaa itse meidän henkemme kanssa, että me olemme Jumalan lapsia. Eli nyt puhutaan hengen todistuksesta. Pyhä henki siis todistaa meidän hengessämme, meidän hengellemme, että me ollaan Jumalan lapsia. Kun ihminen tulee uskoon, niin pyhä henki tulee asumaan ihmissydämeen. Ja nyt tämä pyhä henki alkaa todistamaan tästä lapseudesta, että me ollaan Jumalan lapsia. Se on vähän sama, että jos lähdet ajelemaan vaikka autolla sivuteille, siellä sivuteilla voi olla puupinoja. Ja kun meit lähelle puupinoa, niin voit huomata, että niissä katkastuissa puissa, niin niissä päissä on lyöty leimasimella merkki, kenelle ne kuuluu. Ja sitten eräänä päivänä, kun metsäyhtiöauto tulee, niin se metsäyhtiö tietää ottaa ainoastaan ne puut, jotka on leimattu ja sinetöity sille metsän, metsäfirmalle, kelle ne puut kuuluu. Samalla tavalla kuin me ollaan tultu uskoon, niin pyhä henki on tullut asumaan meihin. Ja nyt tämän pyhän hengen tehtävä ja yhtenä tehtävänä on todistaa meidän hengelle, kenelle me kuulutaan. Hän todistaa meille Jumalan lapseudesta, mutta samalla tavalla taivaallinen isä näkee, keissä on pyhän hengen sinetti että kun Kristus palaa ja kun hän tempaa omansa häntä tuulissa ja pilvissä vastaan, niin hän tietää ottaa juuri sen, jolla on tämä hengen sinetti, hengen leima sisäisessä maailmassa. Ja pelastusvarmuus on myöskin siinä mielessä nimenomaan sisäinen asia. Abrahamista sanotaan roomalaiskirja 4.21. Abraham oli täysin varma siitä, että minkä Jumala on luvannut, sen hän myös täyttää. Tämä pelastusvarmuus on asia, joka ilmenee tämmöisenä sisäisenä rauhana. Se kestää vaikka maailmassa myllertää minkälaiset myrskyt. Vaikka inhimilliset olosuhteet sun ympärillä pyrkii sua kaatamaan, niin jos sä saat vahvistua tässä, löytää perustan pelastusvarmuuden, niin sä varmasti koet sen syvänä rauhana sisäisessä maailmassa. Muistan aikanaan tapahtuma, missä oli eräs seurakuntaaktiivi, joka oli palvelu monissa seurakunnan tehtävissä. Ja hän alkoi jossain vaiheessa miettimään, että onko hän todella uskossa. Ja siinä seurakuntayhteydessä vakuuteltiin hänelle, että kyllä sä oot uskossa. Että sulle on tehty määrätyt asiat lapsena ja kyllä sä varmasti olet uskossa. Mutta hän ei löytänyt siinä epävarmuuden keskellä rauhaa ja hän koitti sitä etsiä, mutta sitä ei vaan tullut. Mutta eräänä päivänä hän sitten näki kadulla niitä ihmisiä, jotka oli tullut uskoon Jeesukseen. Ja nämä nuoret uskovat todisti, että, että meidän ei tarvi vedota pelastusasiassa mihinkään ihmisten tekemään toimitukseen mukana oloa, vaan meille Jeesus on henkilökohtaisesti ilmestynyt. Ja niin tämä mies kertoi, että hän sai kuulla evankeliumia, hänen puolesta rukoiltiin ja sen rukouksen jälkeen hän sai sisäiseen maailmaan todistuksen, joka alkoi todistamaan hänelle, että hän on Jumalan lapsi. Hän ei tarvinnut mistään ulkoisista seurakunnan jäsenrekisteristä, ei mistään sieltä löytää enää pelastusvarmuutta. Vaan hän tiesi sisäisessä maailmassa, että hänen oli tullut asumaan hän, joka todistaa hänelle siitä, että hän on Jumalan lapsi. Hän sai, voisi sanoa, että pelastusvarmuuden hengen todistuksen siitä, että Jumala rakastaa häntä ja hän kelpaa Jumalalla. No ongelmia, joita ihmisille koituu, jolla ei ole pelastusvarmuutta. Ihminen usein, joka ei koe pelastusvarmuutta, on, voisi sanoa, hän pelkää tulevaa rangaistusta. Hän on tullut uskoa, hän tietää, että helvetti odottaa niitä, jotka ei ole uskossa Jeesukseen. Hän tietää, että helvetti kohtaa niitä, jotka luopuu uskosta, jotka ei pysy uskon tiellä. Ja nyt tilanne on sitten se, että kun ei löydy pelastusvarmuutta, niin se pelko alkaa nostaa päätä sieltä. Tulee tuomion pelko. Mulla henkilökohtaisesti, kun tulin uskoon, niin muistan, että siinä ehkä kolme-neljä kuukautta uskoontulon jälkeen löytänyt tätä pelastusvarmuutta, ja se ajoi mut jatkuvaan pelkoon. Mä ajattelin, että jos Jeesus, jos kuolisin tai Jeesus palaisi, mä joutuisin välittömästi tuomioon, mä joutuisin iankaikkiseen kadotukseen. Mä ajattelin, että jos mä teen syntiä, niin automaattisesti se vie taivaspaikan. Mä en ymmärtänyt sitä perustaa, jonka Jumala oli Kristuksessa laskenut kolkata ristillä tätä hengellistä elämää ajatellen. Ensimmäinen Johanneksen kirje luku 4 ja 18 sanoo, että pelkoa ei rakkaudessa ole, vaan täydellinen rakkaus karkottaa pelon, sillä pelossa on rangaistusta, joka pelkää se ei ole päässyt täydelliseksi rakkaudessa. Jos joku pelkää korkeita paikkoja ja joku nyt vetoaa tähän raamatun paikkaan, että älä pelkää, että raamatus sanotaan näin. Tässä ei puhuta korkean paikan pelosta, vaan tässä puhutaan nimenomaan tuomion pelosta. Ja nyt Jumalan rakkaus, joka meihin vuodatettiin pyhän hengen kautta, pitäisi vapauttaa meidät tästä tuomion pelosta. On ihmisiä, jotka elää tänäkin päivänä tämmöisen väärän pelon vaikutuksessa. He ei löydä rauhaa, joka perustuu Kristuksen uhrityöhön kolkatan keskimmäisellä ristillä. Ja ihminen, joka elää pelossa, ei pääse elämään sitä hengellistä elämää suhteesta käsin. Siitä suhteesta, että hän kelpaa taivaalliselle isälle, hän on rakastettu, vaan hän elää sitä suhdetta pelosta käsin. Hän koko ajan tarkkaa omaa elämää, että mä, voi, että jos mä teen tuota, niin Jumala tuomitsee, mun täytyy pelätä. Ja se pelko ajaa hänet lainalaiseen tilaan. Toinen asia, mikä sitten seuraa siitä, jos pelastusvarmuutta ei tule, on tämä lainalainen tila. Ihminen ajattelee, että mun pitää elää viimeisen päälle hyvää elämää, mun pitää elää kymmenen käskyn mukaan, mun pitää tarkkailla ja vahtia itseäni ja jos näin ei tapahdu, niin siitä ei hyvä heilu. Ja sitten loppuviimein on sellainen ajatus sisäisessä maailmassa, että mä oon tehdyn Jumala kaiken ja vieläkö sä vaan vaadit lisää. Ja jos tätä varmuutta ei saavuteta, niin sitä koitetaan sitten saavuttaa tekemisellä. Markuksen evankeliumin luku 3 ja 14 sanoo: Niinhän asetti 12 olemaan kanssansa ja lähettääksensä heidät saarnaamaan. Tässä on se perusta. Ensin pitää olla Herran kanssa. Löytää varmuus. Löytää se pohja, minkä, minkä perusteella me saadaan rohkeasti seistä Jumala edessä. Ja kun on oikea perusta, kaikki perustuu armoon, jonka Jumala ilmoittaa meille Kristuksessa, Jumalan armon vaikutukseen. Siitä on helppo lähteä tekemään sitten Jumalan antamia työtehtäviä. Me ei tehdä asioita sen tähden, että me kelvattaisi hänelle, vaan me tehdään asioita, koska me kelpaamme jo hänelle Kristuksen työn perusteella. Jos pelastusvarmuutta ei ole, niin kolmas asia, mitä siitä seuraa, on jatkuva etsiminen mulla itellä uskon tulo alkuvaiheessa varmaan kaksi kuukautta aina hengellissä kokouksessa, kun kysyttiin, kuka haluaa tulla uskoon, niin aina nostin kättä pystyyn. Jatkuvasti halusin tehdä uskonratkaisua, etsiä sitä, että mistä mä voin olla varma, että mä oon oikeasti Jumalan lapsi. Ja ihminen, joka ei saa tätä pelastusvarmuutta, tämmöinen jatkuva etsiminen jatkuu. Mennään rukouspalvelusta toiseen. Koitetaan metsästää ja kalastaa profeetioita, etsitään jotain kokemusta, joka ikään kuin vakuuttaisi. Mutta voisi sanoa, että tämä kaikki vaikuttaa sen, että ihmisen hengellinen elämä ei pääse käyntiin, koska ei olla löydetty tervettä pohjaa sille asialle. Lasten kasvatus ja lapsen kasvu pitäisi perustua jo maalisessakin mielessä siihen terveeseen tietoisuuteen, että hän on isän ja äidin rakastama lapsi. Ja kun hän saa sen tiedostaa ja syvästi myöskin kokea, niin se luo pohjan hänen terveelle kasvulle, että hän sitten kasvaa ja ottaa myöskin vastuuta tästä maailmasta. Mun oma lapseuteni Lehtomäen Mati ja Tuulan lapsena ei perustu kokemukselliseen asiaan vaan se perustuu silkkaan tietopohjaan. Toki mä tiedän kokemuksesta, että mua lapsena rakastettu, mä oon ollut heidän seurassa, mutta ennen kaikkea tänä päivänä se perustuu tietoon. Jos mä lähden tutkimaan sitä asiaa, niin on papereita, missä selkeästi todistetaan, että mä olen heidän lapsi. Ja mä oon huomannut, että tässä jatkuvassa etsimisessä, kyllä joskus joku profetian sana tuo lohtua, mutta hetken kuluttua saattaa olla sama epäilys, että olenko mä todella uskossa? Olenko mä Herra oma? Ja jos tämmöinenkin ihminen nyt sitten kuolee, hän siirtyy ajasta iankaikkisuuteen, niin pitää muistaa, että meidän pelastus ei riipu pelastusvarmuudessa, vaan meidän pelastus riippuu Jeesuksessa, Kristuksessa. No mihin tämä Jumalan lapseus meidän kohdalla sitten perustuu? Roomalaiskirja 6.6 sanoo, kun tiedämme sen, että vanha ihmisemme on hänen kanssaan ristiinnaulittu. Eikö totta, että eihän meidän tunteet sano, että näin on tapahtunut? Vaan Paavali puhuu nyt tiedosta. Näin, pääs, näin tapahtui sinä päivänä, kun Senja ja minä tultiin uskoon. Meidän vanha ihmisemme ristiinnaulittiin yhdessä Kristuksen kanssa. Tämä on tiedollinen asia. Ja nyt kun me tiedetään, että se vanha ihminen pitäisi olla ristiinnaulittuna, niin me ei sitten ruokita sitä vanhaa ihmistä. Koska jos me ruokitaan, niin se tulee jälleen eläväksi. Johanneksen ensimmäinen kirje luku kolme ja kaksi sanoo, rakkaan, niin nyt me olemme Jumalan lapsia eikä ole vieläkään nyt ilmi, mitä meistä tulee. Me tiedämme tulevamme hänen kaltaisekseen, kun hän ilmestyy, sillä me saamme nähdä hänet sellaisena kun hän on. Meidän pelastus perustuu siis tietoon, ei tunteeseen. Ja tämä tieto taas kulminoituu raamatun ilmoitukseen. Ja jos ihminen ei pääse ojentautumaan tässä pelastusasiassa tämän raamatun ilmoituksen mukaan, niin se pelastus jää hänelle puolitiehen. Tai sanotaan, että pelastusvarmuus jää siis ja sen saaminen jää puolitiehen. Roomalaiskirje 10.17 sanoi, että usko syntyy kuulemisesta, mutta kuuleminen Kristuksen sanan kautta. Eli sana antaa meille pohjan ja varmuuden pelastukselle. Ja taas kun pyhä henki ja Jumalan sana toimii aina yhdessä, niin pyhä henki vahvistaa sitä sanaa ja sitä raamatu -ilmoitusta, mitä raamattu meille ilmoittaa. Eli kun me uskotaan nyt pelastusasiassa se, että me ollaan tultu uskoon. Jeesus otti meidät kerran omakseen ja hän lupaa, että hän ei heitä meitä pois. Se on raamatu lupaus. Ja sen kun minä uskon, ja ojentaudun sen mukaan. Alan jopa kiittämään, että kiitos Jumala tästä lupauksesta. Pyhä henki alkaa vahvistamaan minussa sitä todellisuutta, että se asia on juuri tällä tavalla. Jos sä uskot semmoisen valheen, että sinä et ole Jumalan lapsi, sinä et kelpaa Jumalalle. Ja sä ruokit itseäsi näillä ajatuksilla, niin pyhä henki laittaa ikään kuin kädet puuskaa ja hän ei voi vahvistaa, koska se on valhe. Ja valheen vastakohta pitää löytyä Jumalan sanasta, joka on täydellinen totuus. Ja kun Jumalan sana saa tehdä työtä meidän elämässä, niin me saadaan vahvistua siinä ja me saadaan myöskin vahvistua tässä pelastusvarmuusasiassa. No kuitenkin joskus käy niin, että me ei koita tuota hengen todistusta ja joskus sille on määrättyjä syitä. Joskus se on Jumalan keino ajaa meitä lähemmäksi häntä. Joskus se on taas vastaavasti Jumalan kasvatuskeino että me aletaan luottamaan Jumalan sana ilmoitukseen. Aikanaan semmoinen vapaakirkollinen jo edesmennyt veli Vilho Rantane. Hänestä kerrotaan, että kuoli hän joutui kauhean tuskaa ja hän epäili pelastusta. Monet sanan saarnaajat, evankelistat ja pastorit tuli häntä rohkaisemaan ja lohduttamaan ja rukoilemaan hänen puolestaan. Mutta kuitenkaan näistä ei ollut mitään apua, mutta kuitenkin siinä elämän viime metreillä hetkeään ne rajan toiselle puolelle siirtymistä hän sai kokea varmuuden tästä asiasta. Ja raamattu lupaa esimerkiksi Roomalaiskirjan luvussa kahdeksan, jakeessa 38 ja 39. Tämä on mun mielestä äärettömän hyvä lupaus niille ihmisille, jotka on tullut uskoon ja siitä alkaa jossakin vaiheessa miettimään, että mä en ole varmaa enää uskossa. Ja sitten kun ihminen pohtii tätä asiaa, ei ole tullut tietoista pois kääntymistä, vaan tunteet ei sano mitään. Niin tämä raamatun sana lupaa Roomalaiskirje 8, 38 ja 9, Sillä minä olen varma siitä, ettei elämä eikä kuolema, ei enkelit eikä henkivallat, ei nykyiset eikä tulevaiset, ei voimat, ei korkeus eikä syvyys eikä mikään muu luotu voi erottaa meitä Jumalan rakkaudesta, joka on Kristuksessa Jeesuksessa. Ja sanoo tunteet mitä tahansa, niin tämä on Jumalan lupaus sun elämään. Vaikka sun tunteet kuinka sättii sua ja sanot, että sä et ole Jumalan lapsi, sä et enää kelpaa Jumalle, niin Jumalan mielipide on sulle tästä asiasta juuri tämä. Ja tämän sä voit ihan uskon kautta ottaa vastaan, että kiitos, että tämä lupaus koskettaa myös minua. Ja mä saan omistaa myöskin tämän lupauksen omalle kohdalle. Mutta asiat, miksi joskus me ei koita tätä pelastusvarmuutta, on siinä, että me ollaan tehty syntiä. Voisi sanoa, että synti on asia, joka vie ilon, synti vie rauhan, synti vie vapauden ja synti riuduttaa, heikentää, näynnyttää ja kuihduttaa. David sanoo psalmissa 32, jakeessa 2-4, autua se ihminen, jolle Herra ei lue hänen pahoja tekojansa ja jonka hengessä ei ole vilppiä. Kun minä siitä vaikenin, riutuivat minun luuni jokapäiväisestä valituksestani. Sillä yötä päivää oli sinun käteesi raskaana minun päälläni. Minun esteeni kuivui niin kuin kesän helteessä. Minä tunnustin sinulle syntini enkä peittänyt pahojani tekojani. Minä sanoin, minua tunnustan herran rikokseni ja sinä annoit anteeksi minun syntivelkani. Jumala ei koskaan halua siunata rauhallaan synnintekijöitä, vaan hän nimenomaan tämä rauha väistyy pois, koska se rauhatto muussa. Ja sen tehtävä on ajaa ihminen jälleen Kristuksen luokse. Ja kun tullaan Kristuksen luokse, siellä jälleen saadaan parannuksen kautta kokea myöskin syntiä anteeksi antoja. Saadaan uskoa ne anteeksi annetuksi. On hengellisiä kokouksia, missä ihmisiä tulee alttarille ja joidenkin kohdalla selkeästi Jumalan pelko. On langettu syntiä Jumalan pelko ajaa heitä tänne Kristuksen verilähteelle. Voi olla todella syvät tuskat sisäisessä maailmassa, voi olla pelko siitä, että mitä Jumala ajattelee, onko pelastunut, mutta siellä kun tehdään parannusta ja julistetaan Jeesuksen nimessä ja ne maahanvuotonessa sovintoveressä synnit anteeksi, niin voi sanoa näin sielunhoitajan esipa, rukouspalvelijan näkökulmasta, että ne on huikeita hetkiä, kun ihminen saa oikeasti kokea, kuinka anteeksiantamus astuu sisäisessä maailmassa voimaa. Ja siellä konkreettisesti myöskin koetaan se, että Kristuksen veri puhdisti oman tunnon syyttävästä äänestä, oma tunto kaikesta synnin taakasta ja saatiin kokea todellinen vapaus. Toinen asia, miksi pelastusvarmuutta ei koeta, voi olla syynä se, että on väärä jumalakuva. Väärä kuva Jumalasta ajaa meitä epävarmuuteen pelastuksen suhteen. Jos ajattelee esimerkiksi Jumalaa semmoisena vanhana ukkona, joka istuu reunalla ja viskoo kuumia kiviä niskaa. Jos ajatuksena on se, että Jumala on semmoinen kyttäävä vahingoilone, joka nauraa, nauraa, kun mä lankean, niin se vääjäämättä vaikuttaa siihen sisäisen maailman todistukseen siitä, että olenko mä pelastunut. Joku ehkä kokee sisäisessä maailmassa, että Jumala iloitsee, kun hän heittää ihmisiä helvettiin ja sitten se ajaa ihmistä siihen, että ihminen pyrkii elämään vaikka kymmenen käskyn mukaan viimeisen päälle hyvin, mutta hän ei kuitenkaan pääse kokemaan sitä pelastusta. Ja niin kuin ymmärrät, että sitä pelastusvarmuutta ei voida kokea jonkun tekemisen kautta, vaan se pelastusvarmuus pitää löytää olemisen kautta voi olla joskus hyvä, jos meillä on jumalakuva täysin vääristynyt. Eräs veli sanoi aikanaan hyvin, että hän koki, että Jumala kysyy häneltä, että millainen kuva sulla on minusta. Niitä veli mietti ja sanoi, että jos mä nyt ihan rehellisesti puhun, niin sä olet kyttäävä Jumala. Sä olet vahingoiloinen Jumala. Sä olet Jumala, joka naurat, jos mä lankean. Ja niin hän siinä ääneen puhuessa yhtäkkiä ymmärsi, että no eihän Jumala voi todellakaan tommonen olla. Ja joskus on hyvä meidänkin elämässä, kun me mietitään meidän Jumalakuvaa, ottaa a paperi, pistää keskelle viiva, pistää toiselle puolelle ne ajatukset, mitä minä koen ja ajattelen sisäisessä maailmasta, millainen Jumala minulla on. Ja siihen kun sanottaa niitä, millainen Jumala meillä on, sitten lyö toiselle puolelle vastaavasti sen, mitä Raamattu sanoo Jumalasta laittaa raamatun paikkojen kanssa ja sitten ojentaa sen oman näkemyksen, raamattunäkemyksen mukaan ja alkaa ojentautumaan sen mukaan uskomaan, mitä raamattu sanoo, niin se alkaa eheyttämään vääristynyttä Jumalakuvaa. Ja silloin yleensäkin sieltä löydetään kyllä Jumala, joka on meille rakastava isä. Ja vielä tämä rakastava isä rakastaa meitä, mutta hän haluaa myös sun ja mun elämää hyvää. Kolmas asia, miksi Pelastusvarmuutta ei koeta, voi olla syynä heikko omatunto. Me ollaan koulutettu omatunto sillä tavalla, että se ei anna rauhaa ennen kuin me ollaan tehty tiettyjä asioita. Se voi olla niin kuin mulle oli joskus, että piti olla vähintään kymmenen lukua raamattua luettuna päivänä. Jos ei sitä ollut, niin pelastusvarmuutta ei tullut. Eli se perustui mun tekemiseen ja mun omatunto oli sidottu siihen tekemiseen. Omasta tunnosta sanotaan, että se on kanssa tietää yhdessä. Oma tunto on tekojemme arvostelija tai tuomitsija sekä ennalta varoittava. Meidän oma on muovattavissa oleva asia. On kulttuurilliset asiat, on perinnäissäännöt, mitkä vaikuttaa. Aikanaan, kun Suomestakin meni lähetyssaarnaajia Keniaan, niin siellä sitten uskovat joutuivat nuhtelemaan kenialaisia uskovia, koska heillä oli opetettu kulttuurillisena asiana, että kun vanhukset tulee 75 vuoden ikää, ne pitää viedä metsän keskelle sinne ja jättää kuolemaan. No totta kai kun ihmiset oli tähän opetettu, he tuli uskoon, he toimi tällä tavalla. Sitten veljet opetti, että ei, ei, kerta kaikkiaan näin voi, että vanhuksista pitää pitää huolta. Että sana sanoi, että joka ei pidä perhekuntalaisista huoltaa uskotontakin pahempi. Ja niin tämä oman tunnon asia ojennettiin toiseen suuntaan tässä asiassa. Raamattu sanoo Johanneksen ensimmäisessä kirjeessä luvussa kolme siellä jakeessa 19-20, että jos sydämemme syyttää meitä, on Jumala suurempia tietää kaiken. Muista, että sun oman tunnon syytökset voi olla joskus oikeutettu ja siitä näkökulmasta käsi, että ne perustuu sun kouluttamaan omaan tuntoon. Mutta omatuntokin on sen kaltainen asia, joka pitää alistaa Jumalan sana ilmoitukselle. Jumalan sana kertoo, mikä meille on oikeita ja mikä väärää. Mulla se oli silloin niin, että jos en mä lukenut kymmentä lukua raamattua, mä en saanut oman tunnon rauhaa enkä myöskään sitä kautta tulevaa sitten pelastusvarmuutta. Mutta sitten mä hoksasin, että kerta kaikkiaan, että Jumalahan on suurempi kuin mun omatunto. Paavali sanoo Roomalaiskirja 9 ja 1, sen todistaa minun omatuntoni pyhässä hengessä. Eli oman pitää olla alisteinen Jumalan sanalle ja pyhän hengen ilmoitukselle. Jumalan sana sanoo totuuden, ei meidän omatuntomme. Muista, että omatunto voi sättiä, se voi syyttää, se voi haukkua sua, mutta se ei ole totuusasiasta. On kuullut niin monta kertaa ollut mulla tilanteita, että mä oon mennyt seurakunnan eteen seisomaan ja kokenut omassa tunnosta sellaista sättimistä, että kyllä sä oot niin tyhmä, kun sä meitä ihmisten ilmoille. Oma tunto on että sä oot maailman surkea ihminen, sä oot niin nolotyyppi, kun sä meitä ihmisten ilmoille. Mutta onko se totuus asiasta? Ei todennäköisesti. Enkä mä oon antanut sen vaikuttaa sillä tavalla, että mä oon lähtenyt niinku tukemaan, että no joo, asia on tällä tavalla, minä tulen pois. Vaan mä oon ollut alisteinen siinä Jumalan sanalle. Mä oon tiennyt sen, että nyt on mun tehtävä tulla palvelemaan sille paikalle, puhua se, mitä Jumala on antanut ja oon pyrkinyt toteuttamaan sitä. Sulla voi olla samalla tavalla oma tunto, joka sooloilee omalla tavalla, mutta anna sen alistua Jumalan sana ilmoitukselle. Jos olet tehnyt syntiä, olet tehnyt parannuksen, mutta omatuntojan rauhaa. Luota silloinkin siihen, että jos sydämemme syyttää, on Jumala suurempi. Eli Jumala tietää, että sä on tehnyt parannuksen ja sä saat uskoa se anteeksi annetuksi ja myös ojentaa oman tunnon sille ja sanan viitoittamalle linjalle tässä asiassa. No sitten neljäs asia, miksi me ei koeta tätä pelastusvarmuutta, on se, että me haetaan sitä tunteista eikä Jumalan sanasta. Roomalaiskirje 1.17 sanoi, että sillä siinä Jumalan vanhurskaus ilmestyy uskosta uskoon, niin kuin kirjoitettu on. Vanhurskas on elävä uskosta. Mistä siis elää? Tunteistako? Ei vaan uskosta. Ja usko perustuu tosiasioihin eli tietoon. Tähän vaikuttaa suuresti meidän persoona. Jotkut on semmoisia hyvin herkkiä kokemaan erilaisia tunteita ja ne elää sitten pelastusasioissa tämän tunnemaailman mukaan. Tänään voi tunteet olla hyvinkin negatiiviset ja sitten sen seurauksena ei löydy lepoa ja rauhaa näistä asioista. Kuitenkin tässä pelastusvarmuusasiassa me saadaan laittaa tämä pelastuksen ankkuri Jumalan sana-ilmoitukseen. Jos ajattelet vaikka roomalaiskirjeen lukua kahdeksan ja että yksi, siellä sanotaan, niin ei siis nyt ole mitään kadotustuomiota niillä, jotka ovat Kristuksessa Jeesuksessa. Mulla on ollut monta kertaa tunteet, jotka sanoo, että no kyllä mun kohdalla tämä asia ei varmasti pidä paikkaansa. Mutta kuitenkin mun tehtävä on ojentautua tämän sanan mukaan, luottaa siihen mun tunteista huolimatta, että Jumalan sana ilmoittaa tämän asian tällä tavalla. Ja se on myös omistettava myöskin mun omaa elämää. Mä oon huomannut monta kertaa, että mä oon niin langennut samalla tavalla kuin Jaakobin kirje ensimmäisessä luvussa jakeessa 22-24. Mutta olkaa sanan tekijöitä eikä vain sen kuulijoita pettää itsenne. Sillä jos joku on sanan kuulija eikä sen tekijä, niin hän on miehen kaltainen, joka katselee kuvastimesta luonnollisia kasvojaan. Hän katselee itseään, lähtee pois ja unohtaa heti millainen hän oli. Mä oon huomannut sen, että mä oon lukenut raamattua, mutta mä en ole ollut valmis soveltamaan sitä omaan elämään. Mä en ole ollut valmis ojentautumaan sen ilmoituksen mukaan. On ollut määrättyjä asioita, mitkä on täysin selviä, mutta mä en ole uskonut, enkä ole uskaltanut uskoa niitä omalle kohdalle. Ja niistä on pitänyt tehdä parannusta. Mä oon huomannut sen, että jo pidemmän aikaa uskossa oleva usein tuntee siitä, että heillä on semmoinen vakaus pelastuksesta vaikka heitä koetellaan, kuinka ne niin he on varmoja siitä, että he on pelastettu ja he on matkalla taivasten valtakuntaa. Ja vaikka myrskyt riepottelee, niin heillä on luottamus Jumalan sana ilmoitukseen näissä asioissa. No, jos sulla on tilanne tänään, että sä et koe pelastusvarmuutta, sä oot ehkä semmoisissa haastavissa elämäntilanteissa kipuille tämän kysymyksen kanssa, niin ensimmäinen asia on tärkeä ja sun pitää muistaa se, että henki toimii Jumalan sanassa. Muista, että jos me ei uskota sanaa, pyhähenki ei pääse vahvistamaan meitä. Ilman sanaa pyhähenki on toimeton, ja jos me ei uskota sanaa, ei pyhähenki voi vahvistaa sitä meille. Ja silloin kun me ei uskota sanaa, niin me tehdään itse asiassa Jumalasta valehtelia. Johanneksen evankeliumi 6.37 olkoon nyt lupauksena sulle ja mulle. Kaikki, minkä isä antaa minulle, tulee minun tyköni. Ja sitä, joka minun tyköni tulee, sitä minä en heitä ulos. Toinen semmoinen sana, mikä vahvistaa meitä, on Johanneksen evankeliumi 1.12. Mutta kaikille, jotka ottivat hänet vastaan, hän antoi voiman tulla Jumalan lapsiksi niille, jotka uskovat hänen nimensä. Lisää Jumalan lupauksia on esimerkiksi Roomalaiskirje 6.23, sillä synnin palkka on kuolema, mutta Jumalan armolahja on iankaikkinen elämä Kristuksessa, Jeesuksessa. Mulle aikana opetettiin Johannes 3.16, mikä on meille hyvin tuttu, sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että on tojanakaisen poikansa. ettei yksikään, joka hänen usko hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Niin mulle annettiin kotiläksy, semmoinen tehtävä, että pistä oma nimi siihen tekstin kohdalle, kun sanotaan, että sillä niin on Jumala, maa, sillä niin on Jumala teppoa rakastanut, että on anokaisen ainokaisen poikansa. Ja sillä tavalla puhu sitä itselle, lue ja usko se omalle kohdallesi. Ja mä oon huomannut, että kaikista paras lääke niillä ihmisillä, jotka kipuilee pelastusvarmuuden kanssa – ne ei ole ehkä saanut pelastusvarmuutta, ei ole vahvistunut siinä. Paras vahvistus löytyy siitä, kun sana saa sijaa sisäisessä maailmassa. Pyhähenki vahvistaa sitä sanan totuutta. Ja se sanan totuus saa tulla osaksi minua pyhän hengen todistuksen kanssa. Ja mä saan olla sen jälkeen myöskin varma siitä, että mä olen Jumalan lapsi. Mä olen saanut syntini anteeksi ja mä olen matkalla taivasten valtakuntaa. Kerrotaan isästä, joka teki pojalle pienen laiva ja sitten ne lähti tätä laivaa yhdessä joelle uittamaan. Ja kävi sillä tavalla, että se laiva meni sitten virran mukana ja sitä laivaa ei missään vaiheessa saatu kiinni. Mutta jonkun aikaa tästä eteenpäin isä ja poika kulki kaupungin katuja ja siellä nähtiin eräässä antikvaria myymälässä siinä ikkunassa juuri tuo laiva. Ja se isä meni kauppaan sisälle ja osti tuon laivan takaisin ja antoi sen pojalle. Ja poika siitä innoissaan sanoi isälle, että kyllä tämä isä varmasti on nyt minun, kun sinä ensin sinä sen minulle teit ja nyt sinä ostit sen minulle. Me ollaan samalla tavalla käännetty selkä Jumalalle. Mutta Jumala lähetti Kristuksen, että hän voisi ottaa meidät takaisin yhteyteen. Ja kun hän on Sut ja Mut kutsunut, hän on uudesti synnyttänyt sinut ja minut Jumalan lapseksi, niin hän haluaa, että me saadaan löytää sanan pohjalta vakuus ja varmuus tästä pelastuksesta. Ettei meidän tarvitse sanoa, että luulen olevani pelastunut, luulen olevani sitä tai tätä, vaan me saadaan olla varmoja sen perusteella, mitä Raamattu sanoo tästä asiasta.